6.4.2018. Ydinvoimateollisuuden vaikutus Suomen talouselämään on jäänyt täysin paitsi, johon sitten ei kerrota mitään. Yksi keskeinen asetelma on se, että 2009 tultaessa niin TVOn johto sanoi, että nyt lakataan keskustelemassa tämä Olkiluoto 3:n sähkön, ydinsähkön hinnasta mitään, koska se summa alkoi muuttumaan niin hirveän isoksi. Kun Suomen ydinvoimateollisuuden buumi alkoi 70-luvun loppupuolella, laitokset käynnistyivät siinä, viimeinen käynnistyi 80-luvulla, niin Mauno Koivisto muutti koko, luotiin niin sanottu vahvan markan järjestelmä. Mutta kukaan ei niinku ymmärrä sitä, että minkä takia tämä vahvan markan järjestelmä luotiin, mikä sen takana on. No, mä yritän kiteyttää tätä asiaa jotenkin sillä lailla, että pääsette jyvälle, mistä se on kyse. Eli 70-luvun puolesvälissä sijaa, kun mentiin, niin oli erittäin kova inflaatio. Oli yli 10% inflaatio. Ja se opetti ihmiset siihen, että kun ihmiset otti velkoja, niin se 10% inflaatio periaatteessa söi sen velan raha-arvon nollin 10 vuodessa. Ja ihmiset rupesivat ottamaan hanakasti velkoja, koska kerran säästäminen ei kannattanut. Ja nimenomaan velanotto maksatettiin sillä, että rahan arvo inflaatio söi. Kun ydinvoimalat käynnistyi, Olkiluodon ydinvoimana 2 käynnistyi viimeinen laitos, toimiva laitos 80, niin tilanne kääntyi siihen malliin, että sille ydinvoimalan sähkölle ei ollut lainkaan ottajia. Markka oli silloin rahana vielä, ja markka 1 euro vastoi silloin joku 5,6 markkaa, tämä euron arvo. Ja kun Olkiluoto 2 käynnistyi, niin TVO halusi myydä sitä sähköä niin sanottu omakustannushintaan, ja silloin se hinnaksi puhut, että juu, että 2 penniä, siis 100 markkaa, sen kilowattitunti hinta. Ja ruotsalaiset sanoivat, että niin ei he osta semmoista sähköä, että heillä on ihan yllin kyllä sitä. Ja koko Olkiluoto 2 tuotanto myytiin yli 2 vuotta putkeen 2 penniä per kilowattitunti. Mutta ei saatu sitäkään, vaan Ruotsi maksoi sitä sitten loppujen lopuksi 1 penni. 1 penni, siis 0,16 senttiä. Tunti. Ja sitä laitos myi tappiolla tätä ydinvoimaa tosiaan yli 2 vuotta, kaiken tuotantonsa siitä. No, tähän tehti sitten semmoinen järjestelmä, että kun se alkoi vetämään niin kuin koko Suomen taloutta alaspäin, niin luotiin tämmöinen järjestelmä, että sitä ydinsähköstä täytyy saada joku tämmöinen takuhintajärjestelmä, minkä valtio lupasi sille. Ja tämä hinta perustui siihen, että Koivisto pakkoliitti Suomen EU:hyn ja luotiin tämmöinen vahvan markan politiikka. Ja yhtäkkiä lainan ottossa rahat vienyt inflaatio pysäytettiin ja rahan arvo ei enää pudonnut lainkaan. Ja se, että aiheutti heti sitten valtavat kriisit tuolla, puhutaan niin sanotusta 90-luvun lamasta. 80-luvulla ihmisiä ruvettiin opettamaan, että ottakaa vaan niin kuin lainoja, ja sitten aukasti näitä ulkomaan lainajärjestelmiä. Ja idea oli se, että härnätti yksityiset ihmiset ottamaan ulkomaalta velkoja ja sanottiin, että ei se mitään, että kyllä inflaatio se syö, inflaatio se syö. Ja sen jälkeen sitten otettiin matto alta pois ja inflaatio pysäytettiin. Se oli nimenomaan Koiviston juonima systeemi. Ja sehän meni siihen sitten, että 100 000 ihmistalouksia pistettiin nurinkoon. Ne ei pystynyt enää maksamaan, ne ei tajunnutkaan ne ihmiset, että se olikin reaalikorkoa yhtäkkiä. Ennen se inflaatio kaiken velaa, ja nyt nämä ulkomaan velat kasvoivat korkoa korolle. Siis huomakkaan, kasvoivat korkoa korolle, eli
Kasvoi. No, minkä ihmeen takia Koivisto loi tämmöinen järjestelmä? Siinä oli ihan vissi tarkoitus. Ja nyt mä perehdyn tähän hommaan. Eli Stalinin aikana, kun loi tätä talousjärjestelmää, niin sanoi, että ei tarvitse pääomia maksaa takaisin lainkaan. Että kun valtio varastaa jo yksityisiltä omaisuuria ja pistää omiin projekteihin, niin ei tarvitse laskea lainkaan sen tuotto. Normaali omaisuutta, kun hommataan, niin se tuottokertoimesta puhutaan, eli sijoitetun pääoman takaisinmaksuaika, puhutaan nyt tämä termi. Ja Stalin romutti se, että sanoi, että tämä marxilainen järjestelmä ei laske lainkaan tätä. Ja sitten kun puhutaan työpääomasta. Työvoimasta, niin Stalin pisti kaikki työntekijät vankila ja sanoi, että niillä makseta palkkaa lainkaan, että ei maksa pääoma, ei maksa työkään mitään. No tällä samalla metodilla Koivisto alkoi junailemaan näitä ydinvoimaloita. Ja nyt päästään mielenkiintoiseen systeemiin. Mä yritän jotenkin hahmotella teille sitä systeemiä. Otetaan nyt esimerkiksi ihan tämmöinen klassinen esimerkki, esimerkiksi tämä meidän aurinkovoimalaitos. Ja siinä on hyvin yksinkertainen systeemi. Aurinkovoimalaitos on kiinteä pääoma. Ja sille on takaisinmaksuaika. Mä teen tähän nyt tämmöinen yksinkertaisen. Tässä on ikään kuin, vuosia, tai no pistetään nyt noin, eli tavallaan niin kuin, näin. Mä en yritäkään mitenkään se tarkemmin, eli aurinkovoimallahan sijoitettu pääoma on tossa nyt noin. Sen aurinkovoiman sähköhinta nyt vaikka esimerkiksi 4. Se pääoma antaa sille aurinkovoimalalle niin kuin sähkön hinnaksi, esimerkiksi 4 senttiä, juuri sillä perusteella, että lasketaan, että kun se kuolettaa itseänsä takaisin seuraavassa 10 vuodessa, niin se pikkuhiljaa laskee se sijoitettu pääoma. Eli se menee näin. Ja tässä ruvetaan näitä vuosia, aurinkovoimaloiden vuosia menemään, niin sitten se on täällä, se alkaa pikkuhiljaa se pääoma laskemaan vuosien edetessä näin. Eikä ymmärrätte. Eli ensin on tämä, esimerkiksi tämä 4 sentin pääoma, ja sitten kun se alkaa käymään se aurinkovoimalla, ai se tuotto pudottaa tätä sijoitettua pääomaa, se on takaisinmaksuaika, näin. Ja sitten kun ollaan tämä 10. vuodessa, niin tämän jälkeen sen aurinkovoimalla sijoitettu pääoma on kuoletettu, ja se aurinkovoimallahan sijoitettu raha on kaikki saatu takaisin. Tämä on aika simppeli. Tuulivoimalalle ihan sama systeemi. Raha kiinni. Niin ensimmäisenä vuotena se on noin. Ja sitten kun se alkaa menemään, taas sama juttu, että sanotaan nyt vaikka, että ensimmäisen vuotena sen sähkön hinta on 4 senttiä kilowattitunti. Sitten se laskee, kun pääoma aletaan kuolettamaan, sitten se laskee 3 senttiin kilowattitunti. Seuraavana vuonna 2. Ja sitten putto 1. Ja se on vähän riippuen tuulivoimalla projektista, niin jos aurinkovoimalla sanotaan, että se takaisinmaksuaika on 10 vuotta, niin tuulivoimalla se on esimerkiksi 7 vuotta. En mä tähän sen tarkemmin, mutta näette tämän perusidean. Eli tuulivoimalan sijoitettu pääoma, ja sitten kun se alkaa tuottamaan, niin se pudottaa tätä sidottua pääomaa, ja 10 vuoden päästä se sidottu pääoma nollaantuu. Se syy, minkä takia mä otin just nämä aurinkovoimalla, tuulivoimalla, näin on niin kuin oleellista se, että näiden ainuva, huomakkaan nyt, tämä on hyvin tärkeä, niiden ainuva keskeinen kulutuselementti siellä on, siellä voimalaitoksessa se, että siellä on vaan pääoma, henkilöstökuluja ei ole, ne voimalat toimii itseksessä, polttoainetta ei ole, jätehuoltoa ei ole. Korjauksia ei ole. Voimalaitoksen ikä on esimerkiksi heittämällä tuommoinen 40 vuotta aurinkovoimalla, tuulivoimalla. Ja ne kuolettaa itsesi takaisin 6. 10. siinä jossain, vähän riippuen ratkaisusta. Huonommissa olosuhteissa 12 vuotta, mutta käytännössä voidaan sanoa, että reilusti alta 10 vuodessa ne kuolettaa kaiken takaisin.
Ja nyt tämä tilanne, sen jälkeen kun tämä vaihe saavutetaan, niin nyt onkin mielenkiintoista, koska kerran laitokset ei enää, niissä ei ole raha pennihyrää kiinni, minkäännäköisiä henkilöstökuluja, ei polttoainekuluja, ei jätehuoltokuluja, ei minkäännäköisiä tämmöisiä. Mikä on sen hinta, siis sen kilowattitunnin hinta? Tämä oli semmoinen Lutin luennoitsija, mikä keskusteli tästä asiasta. Tämä on aika kinkkiinen juttu. Katsotaan tämä sama tulkinta ydinvoimalan puolella. Sijoitettu pääoma on tämä keltainen. Eikä, tässä on sijoitettu pääoma on tommonen. Se on niin kuin laskettu tasasummaksi. Henkilöstökulut tai on tässä jatkuvasti täällä punaiset. Polttoainekulut. Se on myöskin, polttoainekulut on 39%, henkilöstökulut on 50%. Miksi ne ovat tämmöisiä ihmeellisiä prosentteja? Se tulee kohta tässä. Polttoainekulut on tämä sininen. Noin. Mutta nyt niin kuin huomaatte, kysytte heti, että kun mä sijoitan nämä systeemit, miksei ne laske samalla, miksei nämä kulut laske samalla lailla kuin aurinkovoimalassa, tuulivoimalassa vuosien saatossa. Tässä on ihan vissi syy. Eli sijoitettu pääoma kuluu esimerkiksi niin kuin Olkiluoto kolmosen hinnaksi sanotaan tällä hetkellä 10 miljardia. Mutta tässä on mielenkiintoinen systeemi. 2009, kun TVO kieltäytyi mainittamasta ydinvoiman sähköhintaa, niin sanoi, että TVO tuottaa, nyt tullaan todella vaikeuselkoon siihen asiaan, mitä ei ole käsitelty lainkaan koskaan missä. Tämä voi sanoa maailman ensiltä. Sijoitettu pääoma TVO ei kuoleta lainkaan. Eli 40 vuotta, kun TVO on pyörinyt, niin sanoi suoraan, että he ei ole vieläkään kyennyt maksamaan takaisin Olkiluoto 1 ja Olkiluoto 2 sijoitettua pääomaa, koska he on voittoa tavoittelematon yhtiö. Ja nyt tulee tämä monimutkainen systeemi. Eli tämmöinen valtion yhtiö toimii niin kuin Stalinin yhtiötkin, eli se ottaa... Tuolla on ihmeet, että mihin eläkepommeista, kun puheella, niin sanotaan, että joku Ilmarinen tämmötte, mitä siellä on, nämä isot eläkesäätiöt, miksi saa valtavia rahasummia työntekijöiltä eläkemaksuhun, ja ihmetellä sitä, että mihin niiden rahat on mennyt. Eli Ilmarinen on klassinen esimerkki yhdestä tämmöistä, että jätti eläkerahastosta, mikä pistää valtavia määriä rahoja ydinvoimateollisuuden pääomaksi. Mutta se ei vaari sitä rahaa takaisin lainkaan. Ja nämä eläkesäätiöt on menettänyt kaikki se raha sen takia, kun kerran TVO ja Fennovoiman kaltaiset yhtiöt on yhtiöitä, mikä on voittoa tuottamattomia mankkailla yhtiöitä. Eli ne ei maksa sijoitettua pääomaa takaisin lainkaan. Ja nyt 80-luvulla, kun Koivisto tajusi tämä systeemi, että jos täällä inflaatiosysteemi, siis normaalisti kun ydinvoimayhtiöt maksaa korkoa korolle, niin siitä olisi tapahtunut tämmöinen ilmiö, että jos inflaatio olisi huomioitu tässä sijoitetulla pääomalla, niin se sijoitetun pääoman käyrä olisi mennyt näin. Se olisi noussut korkoa korolle, maksanut aivan tähtitieteellisesti, eli tämä 10 vuoden päästä TV on kaltainen firma, mikä ei maksa lainkaan sijoitettua pääomaa takaisin, niin korkoa korolle kaavassa, niin tämmöinen firma myös yhtäkkiä ydinvoimasähköä euron kilowattitunti hintaan. Ja nyt Koivisto jo vaimentaakseen tämän katastrofivaikutuksen, niin tuhosi inflaatio sitä varten, että nämä firmat, näennäisessä, nyt tärkeä, nämä firmat näennäisessä laskelmassa, niin nämä ei maksaa lainkaan korkoa korolle, koska kerran sijoitetun pääoman korkoja ei ole. Ja sen takia Koivisto halusi vahvan markan politiikka, sen takia tehtiin tämä järjestelmä,
että me tiehy ja tehtiin tämmöinen jäykkä rahajärjestelmä, että missä inflaatio syö mitä. Sen takia, että ydinvoimayhtiöiden sijoitettu pääoma ei maksa korkoa korolle, se on näennäisesti pysyy koko aika samanlaisen. Mutta jokainen kun ymmärtää, että jos pääoma tuotto on 0%, niin se on todellisuudessa menettää jatkuvasti potentiaalisesti. Eli se on just niin kuin tämä Stalininkin järjestelmä. Eli todellisuudessa venäläinen CCP-järjestelmä, vaikka se näennäisesti menee näin, se sijoitetun pääomaan käyrä, niin todellisuudessa, kun se on menetettyä rahaa, niin se kasvaa korkoa korolle siellä taustalla kuitenkin, koska se pääoma ei tuota mitään. Vaikka se olisi heitetty suurin piirtein pessähän, niin sekin tuotaisi jotain, kun se tuotaisi edes tuhkaa ja lannoitetta. Ymmärrätte nyt tämä systeemi. Eli jotta ydinvoimayhtiöiden härski stalinistinen takaisin maksamattomat miljardit ei näy suora kansantalouden rappiona, kasvavana rappiona, niin inflaatio täytyy pysäyttää. Se tehtiin vain ja ainoastaan ydinvoimalla varten. Ja nyt jatkokysymys. Minkä takia nämä polttoainekulut, henkilöstökulut, miksei nämä sitten laske? No ei tietenkään ne laske. Ne pysyy vakiona sitten. Ja nyt me huomaamme, että me ollaan se homma. Eli tämä on ydinvoimalan sähkön hinta-alueella, niin kuin Fennovoiman kohdaltakin tiedetään, niin venäläiset määritteli, että se on 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se oli se 5,5 euroa senttiä per kilowattitunti. Ja sitten sen jälkeen, heti kun se oli määritetty näin, niin sen jälkeen venäläiset nostivat sen 3,5 miljardin pääomaan kulun 7 miljardiin. Ja sitä ei enää laskettu siihen mukaan. Ja se nosti automaattisesti tämä 5,5 sentin ydinsähköhinnan 11 senttiä. Ja sen jälkeen, kun se nosti se 11 senttiä, niin sen jälkeen, yllätys, yllätys, EU:ssa luotiin läpi lakipykälä, missä sanottiin, että valtio takaa ydinvoimalolle 11 sentin takuhintajärjestelmä. Se on koko Euroopan laajuinen systeemi. Ja se lyötti Englannin kautta läpi se systeemi. Ja se on olemassa tänäkin päivänä. No, nyt tulee tämmöinen mielenkiintoinen systeemi. Eli nyt me niin kuin huomaamme tämä systeemi. Eli se ydinsähkön hinta on koko ajan 11 sentti kilowattitunti jo lähtöjästä vuodesta toiseen. Se ei putoa sillä tavalla, kun muistatte sen tuuli- ja aurinkovoimalla sähköhinta putosi nolliin muutaman vuoden sisällä. Mutta ydinsähköhinta pysyy, se on edelleen tämä 11 senttiä täällä vielä 10 vuoden päästä. Se on laskenut yhtä. Ja jotta tämä katastrofi olisi täydellinen, niin sitten täytyy ottaa huomioon vielä, että siellä on ne se Ilmarisen ja kuntien ja näiden kunnallisten tämmöisten sijoittajien rahat, mikä ei kasva lainkaan pääomatulua. Eli ne menettää koko ajan sitä rahaa siellä taustalla vielä, kun ei se tuota mitään. Se ei tee työtä se sijoitettu pääoma. Eli todellisuudessa siellä tapahtui tämä CCP-mallinen juttu siellä taustalla. Eli kilpaileviin sähköyhtiöihin nähden, niin tämä ydinvoimalan sähköhinta nousee täällä. Ja se on niin kuin Olkiluodon kolmenkin kohdalla, niin tämä todellinen sähkön hinta, siis takuhinta on 11 senttiä, mutta se todellinen sähköhinta on täällä jo noussut tämän keinotekoisen inflaation tuhoamisen seurauksena, niin sen sähköhinta on jo tuommoista varovaisestikin arvioiden 30 senttiä kilowattitunti. Eikä siinä vielä kaikki. Eli me ymmärrämme, nyt me lyödään tänne kiintiökohtiin, eli sen ydinvoimalan sähköhinta on tuolla 11 senttiä kilowattitunti, se on täällä nyt sitten jo. Ja vastaavasti tuuli- ja aurinkovoimaloiden sähköhinta on, se on tuossa nolla. Nyt tuleekin tämä kaikista mielenkiintoinen tilanne, mitä mä tässä olen niin kuin pohjustanut. Mikä on käytetyn aurinkovoimalaitoksen kilowattituntihinta? Tämä LUTin
ammattikorkeakoulun luennoitsija sanoi tästä hyvä esimerkki. Sanoi, että esimerkiksi heidän talo, missä hän asuu, niin sanoi, että siellä tehtiin kartoitus, energiakartoitus, ja sanottiin, että kaukolämpö, sanotaan, että mikään energiaa, mitä myydään markkinoille, niin ei enää tehdä, myydä sillä hinnalla, mitä sen todellinen tuotantokustannus on. Ja hän otti hyvän esimerkin siitä nyt. Ja hän sanoi, että heidän taloyhtiön niin kaukolämpö maksaa 4 kertaa enemmän kuin suora sähkölämmitys. Ja sanotaan, että tässähän ei ole mitään järkeä. Eli teollisuuden hukkaa lämmössä he maksaa 4 kertaa enemmän energiaa. Miksi se maksaa? Sanoit, että se on suojattu pakkomyyntijärjestelmä, se kaukolämpöverkko, että sillä ei ole kilpailua, niin se voi realisoida sen todellisen kustannuksen. Ja sen takia sen energiahinta on 4 kertaa korkeampi kuin pimitetty sähköhinta. Siis huomakaa nyt, eli tästä nimittäin tulee sellainen tilanne tässä, että kun täällä on se, vanha tuuli- ja aurinkosähkö on 0 senttiä ja ydinvoimalla maksaa sen 30 senttiä, niin nyt se tehdään sillä, että nämä 2 elementtiä yhdistetään ja myydään tätä ydinsähköä. Tällä hetkellä se on joku 3 senttiä kilowattitunti. Lyödään kylmästi ratakisko tuohon poikittaisiin ja sanotaan, että pitääkö suunkin, että sähkön pörssihinta on nyt tuo 3 senttiä kilowattitunti. Eli tavallaan kun tämä sähkö, tämä ekosähkö, niin sitä näennäisesti nostetaan ja tämä ydinsähkö näennäisesti lasketaan tähän samaan sektoriin ja sanotaan, että osaamisen sähköhinta. Se ei lainkaan tämä järjestelmä huomioi sitä, että tämä ydinsähkö se on jatkuvasti nousevalla pääomalla kiinni siellä, eli niin kuin voidaan sanoa, että nämä ydinvoimalat, joku Loviisa ja Olkiluodon ydinvoimalla, että ne on tehty muutamalla 100 miljoonalla eurolla. Ja nyt niiden laitoksien todellinen kustannus liikkuu tuolla 10 miljardia per pala. Juuri tämä CCP-hämäyssysteemin takia. Eli ne kaikki tappiot on siellä eläkesäätiöissä ja näiden työläisten maksamissa rahoissa kiinni. Ja se realisoituu sillä lailla, että se realisoitu se hinta sillä lailla, että kansantalous menee alaspäin. Se raha otetaan, josta se on niin kuin CCP-järjestelmässäkin, kun sitä pimitettiin, että ei mittari näytä oikeaa arvoa, niin sitä huolimatta kansantalous romahti. Ja se näkyy juuri siitä, että kun sitä verrataan näihin kilpaileviin valtioihin. Esimerkiksi Suomen sähkön näennäinen halpuus tarkoittaa sitä, että esimerkiksi Saksassa on todellisuudessa sähkö 3 kertaa halvempaa jo. Näiden vanhoiden tuulivoimaloiden ja vanhoiden aurinkovoimaloiden sähkö ei maksa mitään siellä. Ja nämä ydinvoimalat, miksi Suomessa maksaa se, ainakin se 30 sentti kilowattitunti tai ainakin se 11 sentin takuhinta, niin niitä puretaan koko aika ja niitä rasitusarvoa pudotetaan. Koska, kuten huomaamme, niin tämä ydinvoimalan sähköhinta, se ei putoa lainkaan, vaan se on päinvastoin todellisuudessa nousee siellä taustalla. Ja se realisoituu kansantalouden kautta. Tämä on äärimmäisen vaikea, tämä on hyvin monimutkaista niin kuin hahmottaa tämä systeemi, että miten se niin kuin toimii. Mutta keskeistä tässä hommassa on se, että Mauno Koivisto järjesti tosiaan tämä, että inflaatio ei toimi. Lamaannutti se automaattinen järjestelmä. Koska se nähti jo siinä vaiheessa, kun ydinsähköä ruvettiin tuomaan markkinoille, niin se inflaatio nosti räjähdysmäisesti ydinsähköhinnaa. Ja se olisi kilpailut, se inflaatio olisi realisoinut tämän ydinvoimaloiden sijoitetun pääoman korkoa korolle 10% joka vuosi lisää tilanteen. Ja Koivisto oli pään poikki inflaatiolta suojelaksessa tätä ydinvoimaa. Ja nyt kun se ikään kuin se korkomerkkeri, mikä kertoo tästä ydinsähkön hinnan räjähdysmäisestä noususta, mittari lyötti viisari poikki, mutta se vaikutus näkyy. Eli
Tuossa sanotaan, että Venäjän kansantalous ei pärjää edes Suomelle tällä hetkellä, vaikka se on maailman rikkain valtio, siis luonnonvarosta. Niin paljon tämä stalinistinen järjestelmä, eli Stalini loi järjestelmä, missä ei huomioida sijoitetun pääoman kuolettamista eikä työvoimakustannuksia lainkaan. Tämä orjatyövoimakustannus on Suomessa tehty sillä lailla, että esimerkiksi niin kuin Olkiluodossa niin tuodaan ulkomailta yhden eurohintaisia työntekijöitä sinne, että saadaan leikattu se työvoimakustannus näin ja sitten alas. Sekään ei toimi. Totta kai, se on ihan selvä homma. Ne on kaikki sossuluukulla ne Olkiluodon työntekijät sitten. Ja myöskään ne ei maksa lainkaan veroa ja niin edelleen. Eli se kuoletetaan siellä se näin ja sitten työvoimakustannus. Ja tämä sijoitetun pääoman kustannus pistetään taas sillä, että kaikki näistä ilmariset ja muut suomalaiset isot nämä eläkesäätiöt ja muut kaikki järjestelmät, niin ne on menettänyt kaiken pääomansa. Sieltähän kuoli Koiviston aikana jo punapääomat ja hakaimperimit ja kaikki. Kukaan ei tiedä, mihin se raha katosi. No se raha makkaa näissä Suomen tuottamattomissa ydinvoimaloissa. Se on se kiinteä pääoma, mikä siellä on koko ajan ja maksaa korkoa korolle koko ajan todellisuudessa suhteessa kilpailuun. Tämä on niin vaikea selittää, mutta toivottavasti teille jotakin ja mennään eteenpäin.